Tähelepanu, valmis ja läks. Pöydän vasta. Kurat, kyllä. Paljon on. 45. 40. Läheb, väga hea. Mitu sekki on? 15. 7. 50. 5, 4, 3, 2, 1. Aeg. 46. Tähelepanu, valmis, läks. Pumpa Marko. Onko lukeminen sussi? Mikä esimerkiksi vaan vaikset? Kyllä. Mä en ole taas yksi vaan. Pompa. Mä oon minuutit. Hukkaamaan vähän päälle. 8, 10. 5 sekuntia päälle. Ei jaksa rohkaan. Täällä on niillä. 2, 1, 0. Eikä rohkaan. Se parem õlg on viigistamaan. Ütleme ümardame allapoole. Ümardame allapoole. Sina teed ega midagi. Ma küll See parem õlg on ikka kehvakene. Palju.